Thank you.
Miska. Hyvä sote, hyvä lähtö. Ota pois vähän. Valmiuslinjassa, hei. Hyvä Elis!
Ilomenoja vaan! Thank you.
kaksi pois. Ja 13. Jatka, Allu! Jatka! Hyvä, Allu! Voita, Krista! Jatka, Allu! Aina vastaan! Jatka! Kukottaa vastaan, Elmeri! Voimme tapaita! Siihen! Thank you.
vaihtoja. Joo, tuli vaan tänne sitten. Onks teillä vaihtoja? Yhden vaihdon mä kertosin jo. Ah, Niko! Jos puolella. Joo, tänne. Neljä viis pois ja neljä. Oppa valmiina, se tulee korkeampaa pressiä. Ei yllätä enää. Thank you.
menee. Anna Valtsulle se pallo. Andy. Yes. Thank you.
kaava seuraavasta! Thank you.
Avustava! Seuraava! Avustava! Seuraava vaihdetaan! Yeah.
Konsta jää! Jää! Vajaa toinen sivulla ja... Arje Miikka!
onko nyt selkeä tuppa kutonen siinä? Ei tule kentälle, pysytään siellä. Sama tänne, ei tule kentälle. 3 vai 5? 5. Kyllä. Jes, kapteenit saadaanko? Kapteenit molemmista. Thank you.
Thank you.
Kyllä.